Okei, sitten päästään pelaamaan tällä kaverilla taas Ethanilla. Mitä? Tää on vähän niinkun hyönteinen. Kettu. Fox. Rapu. Kuolema. Death. Death. Ollaan jossain terapiassa näköjään. Meillä on cool headsetti päässä. I have the results of your MRI scans. Vittu, mä mennä kas makaan tähän. There is no physical damage from the accident. Päästä ei jaksanut, tää oli ihan kova penkki. However, I am worried about your psychological condition. I know it's not easy, but you've got to start over, Ethan. You're not responsible for what happened. Mennäs penkille. It's my fault Jason is dead. He'd still be alive if I'd been looking out for him. It was an accident. Suru. Accidents happen every day. You can't lapsia kuolee joka päivä. Ei mitään hätää. Olen hyvä psykologi. Syyllisyys, eikö mitä etäisyys. He's a very solitary kid, you know, very focused within himself. He's really close to his mother. With me, he's more distant. And what about you? Kyllä, isi pitää olla hyvät välit. What do you feel? Masennus. I no longer want to live. I have no reason to continue. Not even for your son, Sean. I couldn't save Jason. Sean doesn't need a father like me. Mene vähän huonosti. Is there something else you wanted to tell me, Ethan? Mä niin näet kun kummalliset hallut. Vois ehkä mainita. Kohtaukset. I sometimes have these blackouts. Times when I don't know what I'm doing. I recover consciousness sometime later. Kuulostaa aika sinestykseltä. But I'm someplace else. And I have no idea how I got there. Kuulostaa ihan Marja Kuusen läpipelulta. You suffered a massive concussion and were in a coma for 6 months. We really don't know what koomassa. Kuulostaa aika kovalta. Sitten ne kaatu asfalttiin, siis tosi niinkun... That's the end of this session. Siis ihan hito kumma. Sitten toinen kuoli ja toinen saako superaivotärähdyksen, oli puoli vuotta koomas. On mäkin kaatunut jotenkin tolle, eikä mulla käynyt mitään. Tai ainakaan yhtä pahasti. Kyllä kun kaatuisin pyörällä joskus pienempänä, niin käsi murtui silloin, mutta se nyt oli aina tommonen iso damage, mitä minun on tullut. Jätkä vetää puolen vuoden kooman ja... Toinen lynkkaantuu kokonaan. Oi herra jumala. Okei, hei mitä nyt niinku leiki? Aren't you gonna go play with the other kids? I don't feel like it. Ei huvita mennä pelailemaan. Jumalauta. Do you want to eat something? Vai ei ole nälkä? How did things go at school today? The teacher yelled at me for being late again. She's gonna send me home the next time it happens. Siis pääsee pelaamaan. Kyllä se et sopi. Next time, we'll really pull it together, okay? Ongelma. Is something the matter, Sean? No, I'm alright. No, vähän niinku näyttää ihan, että kaikki olisi hyvin. What am I going to do to cheer him up? Okei, hypätään tästä vähän ylös ja... Täällä olisi kaiken näköistä tekemistä. Boomerang, hei tää vaikka niinku kuulilta. Used to be pretty good with one of those. A boomerang? Vaikka näkyy ihan perkeleen vaarallisia vehkeitä. No,
Not really. I can never make it come back. Can I give it a try? Mistä en säilyttää boomerangia, jos saa tehdä sen mitään? Lähti. R1 pohjaan, R2 tulille. Ja... Ja mitähän nyt pitää painaa, että se saa takasin... Kulmatta! Ja... Aksa! Jee, isi! Jihuu! Ah, pitää niinku uudestaan näyttää, että me ollaan kovia jätkiä. Double rainbow! Wow. Ja sieltä se... Oi, oi, tuntumissa. Do you want to give it a try? I won't be able to do it. Try together. Yeah. Now, the main thing is, get the right position at the beginning. Now, you gotta throw it straight, and a little to the right. Ylöspäin. R1. Throw it! Ei mun ei tarvitse tehdä mitään. Tarvis mun painaa jotain, että se saa kiinni. No ei toi tietenkin tarvitse. En osaa heittää, heittää yhden kerran ja saman tien osaa yhtään. Se on ihan helppoa. Jaa. Kuulostikin ihan helppoa. Tää näyttikin ihan. Mä en osaa heittää tollaista yhtään. Eikö onko mä edes ikinä kokeillut? En mä edes muista. Tämmösiä hiton läpyskä frisbeitä mä heitän tämän, mitä tämmöstä boomerangia on heittänyt. Vissiin. Mitäs sit? Maybe you'd like to have a turn on the swings. I'll find something else to do with him. Mennään sitä on keinoa. I haven't been on a seesaw in a long time. What do you think? Yeah. Oho, innostu. Tää on niinku harvinaista nähdä, että se oikeesti sanoi jotain jolla muulla aina joku silleen joo, mennään vaan. Joo. Laittaa keino tulille. Mitä mun pitää tehdä tolleen? Come on, Dad, make me fly. Miten vitu sitä työnnetään muka? Mun mielestä tää niinku... Miks onko taas tää surullinen musiikki? Onks tää niinku niin masentavaa olla keinussa? Niin, keinojen tyhmä. Ihan keinoja. Keinu puri minua pienenä. Nyt en tykkää nää keinoista. Oho, nyt sattu kasseihin. Keinotaan vaan. Boing. Juu. Tämä on kuin sientä. Hauskaa. Mitäs sitten tehdään? Kieputin. He mennä siihen. Merry-go-around. Tää on niinku go-vaa settejä. Merry-go-around. I bet I can push you so fast you won't be able to stay on it. Great. Jos tää on niinku hyvä idea, että... Työnnän lapseni kuraan! Se on kivaa! Mitä järkeä tässä on? Ei mitään! R1, L1. Ja Xää! Työnnän niin lujaa kun... Joo! Ei meitä se sen kummempaa vaan, työnnetään vaan! Boing! Työnnän lujempaa! Joo! No me mennään helvetin kovaa kyytiin jo. Rämpitä sitä Xää! Rämpitä kuin mies! No ei se hirveen kovaa mennä. Mä olen tohon liukumäkeen. Jeeeeee! Yeah. Miks täällä on taas tämmönen surullinen musi? Hei, me osuttiin tohon kakaraan. Mikä helvetin astronautti? Haluatko sä mennä karuselliin? Tai tarvitaan vaan yksi rikos, niin pääset karuselliin. Lähde. Eihän me vittu lähde mihinkään. Haluatko sä mennä keinoa? Tätä mä en ois kokeillut. I'll push you. Okay. Okay. Minä pyörin ympyrää. Mitä tätä keinoa tehdä? Tai mitä täällä mennään? Hahmo ei käänny. Vittu, pitää vähän painaa pohjas. Neljä.
Ultimaattinen vauhti! Vittu! Jotenkin... Korkeammalle! Ei ole hirveen kovaa mennä mun mielestä. Heilutaan ohjaita kuin viimeistä päivää. Kivaa! Jee! Yeah. Vaheltaan ohjaajat koko ajan. Tästä ei pitäis kyllä kuulua tämmöstä! Mitä vittua? That was cool. Mä painoin sitä, mut se loppu. Se oli hurjaa. Aha, se vissi vähän niinku piti lopettaa ehkä. Oliko kivaa? Ainakin sulla oli tyhmä ilme. Hei, mä haluun tuon liukumään vielä. Ja tää on koko ajan tuohon lähetään vaan johonkin hengäälle. Liukumäki on hardcore. Liukumäki. Hei, ostaa sille jotain karkki. Koska kaikki kuolet menee pois, kun lahjo on karkilapsia. I'd like a packet of strawberry flavored chewies, please. No ei vittu, ei. Ei se tykkää näistä kuitenkaan. Thanks. Missä se kakara edes on? Meni takas angstaamaan tonne penkille. Hei, tässä on sulle pahoja karkkeja. Hey, I got you some chewies. I hate strawberry. No voi jumalauta. Näitä näistä roskikseen. Thanks, it was nice of you anyway. Se oli silti kilttiä. Siis ei mun mielestä omalle isälle sanota tolle. Niin kuin tuli siltikin. No joo, ihan sama. Looks like rain's coming. I think you better go. Okay. Mä tän mene. You know, sometimes I remember before. I mean, when Jason was still here. Sometimes I wish everything could just be the way it was before. No. Me too, Sean. Et välttämättä aina. Me too. Me too. Me too. Mennään vielä tänne. Mennään tänne karuselliin. Tää on niinku... Tää on niinku kovaa tavaraa. Paskiainen, haluatko mennä tähän? Hey Dad, can I have a ride on the carousel? Can I? Yeah. Sure. Go pick a horse and get on. I'll get a ticket. Mä menen hakemaan liput. Hevoskilpailuun. Mennään uhkapelaamaan. One please. That's a dollar. No, niin. Dollarin seteli. Ah, me niinku periaatteessa olisi voitu olla maksamatta. Koska nyt tää vaan lähtee tulille tää masina. Toi oli niinku jo kyydissä ennen kuin me maksettiin tää. Hei vaan, sinne meni. Voidaan lähteä baareen. Barno! Joo. Hoho! Joo. Tää olis tässä Ville tähän mukaan, että tuli tota essua eteen. Okei, nyt alkaa vähän taas sumenemaan. Selvää, nyt sen ollaan vähän kujalla. Mitä vittua? Mä en edes muista, että syystäkin tuli tämmönen, niin... No Jari kai jatua alle. Okei, mitä me taas tehdään jossain tän... Tää vissi tää sama katu. Mut niinku, mitäs me täällä? Sean! Tää on tullut vähän piiripäät, kun tää juoksee täällä huutaa. Oooo, tää on mukaan tii! Okei, nyt ei niinku... Nyt ei näytä lupaavalt. Missä se pentu on? Missä? Oma poikani! Sean! Ei sen näkyy joku reppu. Toivottavasti se nyt ei vaan ole Seanin. Hehe, miten kävikään? Tietenkin se on Seanin, niin miksi se ei olisi? No otan, heitä vielä menemään. Siis, miks? Poika! Pyrkely! Kannatti vetää taas jotain ihmeen tavaraa, että nyt tää on ihan pireensä. Nyt se kakara katos. Missä?
Kotona ollaan. Onko se? Katsomassa telkkaria. Yli. Ei vittu, mulla on vieläkin pyykit koneessa. No ei se, ei se mitään. Kaikki valot vaan päälle, et menee mahdollisimman paljon taas sähköä. Yläkertaan. No. No ei tietenkään ole täällä. Mitä se on vaikka vessassa? Ei sä ois kattonut vessasta. Mitä helkkaria? Ai ton dramaattimusiikki, kylmät väreet. Origami. Ai juman kautta. Kaikki mulle rakas kuolee. Tää on hirveen dramaattinen peli.